Tämä on Irja Laihon kirjoittama. Siellä on runoilija myöskin. Irja. Ennen kärryn voima oli kauramoottori. Ei sen jarrut pitäneet. Mä melkein putosin, kun kuorman päälle miehet nosti taakan melkoisen. Sen asettelu vaati taidon ylivertaisen. Ja ihme kyllä, kuorma pysyi tasapainoinen. Ei kesken matkan hajonnut, vei tamma kotiin sen. Kun täynnä oli makasiini vinttinavetan, niin heinähomman hikisen talveksi unohdan.